90-luvusta näyttää kuitenkin tulevan kovin toisenlainen kuin odotimme. Joo, mä muistan ne muutamat vuodet, niin ne oli tosi jotenkin se ehkä ahistaviakin, että huomasi, että tiukilla mennään. Ollaan ihan hirveän paljon autettu kaikissa töissä, peltotöissä, puutöissä, metsätöissä, kotitöissä. Melkein laajasta aina oltu mansikoita kitkemässä tai istuttamassa jotakin tai keräämässä jotakin. Kyllä se on ollut sitä arkea, ihan erilaista lapsen arkea, mitä tänä päivänä esimerkiksi. Mä muistan ainakin, että vanhemmat on ollut hirveän kärttyisiä ja jotenkin kuri on ollut kuria, on ollut semmoinen kuria järjestys ja ne on ollut tosi jotenkin kireitä. Ja sitten mä muistan muun muassa sen, että meillä äiti laittoi paperille ylös joka ikisen rahamäärän, mikä meni johonkin. Se oli ihan sama, oliko se viikko rahaa meille lapsille, tai oli se kauppakäynti, niin kaikki se laittoi lompakossa sellainen valkoinen paperi, mihin se laittoi ylös, mihin rahaa menee. Se oli tosi tiukkaa taloudenpitoa silloin. Se on jotenkin konkretisoitunut siinä lama-ajassa, vielä se kurin määrä ja jotenkin semmoinen, että vanhempia kuunnellaan, koska silloin ei voinut sanoa kertakaikkisesti vastaan, ei mitään. Että mä ehkä, jotenkin mulla on jäänyt siitä ajasta vaan se, että se on ollut tosissaan semmoista ankeeta ja ahistavaa. Ja sitten se huomasi muun muassa harrastuksista sillä tavalla, että meillähän ei oikeastaan meidän perheessä ei hirveästi lapset harrastanut semmoisia, partio oli oikeastaan ainut, mitä harrastettiin, ja silloin sitä harrastettiin kaikki. Mä muistan silloin, kun sisko luki lehdestä, että partio alkaa. Me mietittiin hirveän pitkään, että ensinnäkin, että uskalletaanko me kysyä porukoilta, että päästäänkö me sinne partioon. Ja sitten se, että kun se on kuitenkin joka viikko, niin kyllä me uskallettiin kysyä, ja siitä tulikin sellainen harrastus, että kerran viikkoa pääsi sitten kylälle harrastamaan. No mä ainakin itse ajattelin silloin sillä tavalla, että tämä on ihan hirveän epäreilua, että miksi muut saa harrastaa ja näin. Mutta toisaalta se oli sitä aikaa ja ehkä se on sitten senkin opettanut, että aina ei saa kaikkea mitä haluaa. Mulla on tuossa kuvassa tommonen iso kurkkupurkki ja siinä on kukkasia ja siihen mä oon sitten kerännyt perhosia. Mä en tiedä, että mikä idea siinä loppujen lopuksi oli. Ne on ehkä niin kauniita vaan, että sitten niitä aina jollain haavilla metsästettiin. Ja mä muistan, että mulla oli aivan hirveän monta perhosta tuossa purkissa. Mä oon tuossa ekaluokalla. Niin se on ollut ihan 90-luvun, olisiko ollut 91 tai 92, jotain tämmöistä. Niin se kertoo ehkä sen ajan harrastuksista, eli kun ei ole ollut pleikkareita, ei ole ollut Nintendoa, ei mitään, niin silloin on kehitetty paljon tekemistä muun muassa ulkona. Sitten piti äitille näyttää ja äiti otti kuva. Vähän on ylipitkä tukka vielä, että parturissa ei ole käyty oikeasti aikoihin. Meillähän kyllä itse asiassa taisi äiti leikata melkein laajasta aina meidän hiukset, mutta en tiedä miten tässä nyt on ollut kesäkiireet ilmeisesti mansikkapellolla, kun tukka on noin silmillä. Pahinta oli varmaan tosissaan se, että ei saanut aina kaikkea mitä halusi. Ja sitten ehkä katkarinta oli se, että mä muistan, että aina välillä tuli kavereita kylään, niin ne kaveritkin joutui meidän kanssa mansikkapellolle. Että tavallaan olisi halunnut ehkä viettää enemmän sitä lapsuutta ja enemmän sitä leikkimistä, että se on ollut enemmänkin ehkä semmoista, no mehän ollaan aina naurettu orjatyöleirihommaa ihan vitsillä, että meillä on ollut kotona orjatyöleiri. Parasta oli myös se kesäaika, kun toisaalta vaikka on kerätty mansikoita ja näin, mutta että sitten on ollut niitä ihania mansikoita ja toisaalta mä oon aina tykännyt kesästä. Että jotenkin se ei ehkä ole tuntunut niin raskaalle, jotenkin se kesä aina toi semmoista toivoa. Käänne onkin saatu aikaan. Kyllä mä sanoin, että se lama-aika on kuitenkin kasvattanut varmasti joka ikistä lama-ajan lasta. Tavallaan se, että asiat ei tule just näin sormia näpsäyttämällä ja kaikkea ei voi saada mitä haluaa. Ja jos jotain haluaa, niin sitten sen eteen pitää aika paljon tehdä töitä, että se on mahdollista kuitenkin jotain saada ja päästä siihen omaan tavoitteeseen tai saada se joku asia. Työmoraali, se tulee ihan varmasti sieltä kotonta ja siitä lama-ajasta, että
tietää, että töitä on tehtävä, ei voi jäädä kotia, niin kuin kukaan ei tule sua kotonta hakemaan. Vaikka alkanutkin vuosi tulee olemaan meille monella tavalla hyvin vaikea, voimme luottaa siihen, että yhä pitää paikkansa vanha sanonta. Ei yö niin pitkä, ettei päivä perässä.